ei mennä Jesse haumetsästä ja tässä on konkarin vinkit. Täältä mennään. Tuolla, näkyykö? Ei näe palloja. Sitten otetaan tämä kätteen ja lähdetään. Niin. Joo, ei löydy täältä. Tässä on ihan hyvin aikaa, tämä tuntuu olevan aika leppoinen aave. Tässä nyt ei huomata. Täällä on käynyt aamu. Mutta ei tiedä, on se enää täällä. Katsotaan. Niin, tämä on tämä huono. Pojat puhuu elämän kyydestä, mutta minä koitan täällä aaveita etsiä. Joo. Tästä huomattaa, piisari ei liiku ees taas. Ei oo täällä. Jatketaan. Täällä ei oo pojatkään. Ei oo pojatkään. Tänne ei mennä soosoo. Jatketaan tänne suuntaan. Ei, tuollahan näyttäisi olevan ovi auki. Ei kiinni. Käydään katsomassa. No täällähän on portaat yläkertaan. Kuten tästä näkymästä voimme huomata, ihmisiä ei ole lähellä. No täällähän sitten. Mä haahuin. Et ookaan. Täällä ei ole käyty. Ovi on kiinni. Bardens Office. Se on se Minecraftin bossi. Let's go. Kuten voidaan huomata, ei ainakaan vielä näytä olevan lähellä. Nyt saatiin valojakin päälle. Puhuu mulle. Ei se puhuu mulle. Joo, kun mä laittoin valot päälle. Niin kun mä laittoin valot päälle. Infirmity. Miksi ei valot toimi? Valot on jämähtänyt. Mä äsken kävin laittaa. Tuollahan on sähkö päällä. Se on jämähtänyt. Tässä on turha nyt alkaa kiirehtimään, paitsi jos tuossa on tommonen vitun muksu sun jalkoissa kiinni. Ja Jesse PvP kiittää ja kuittaa.